No niin. Nyt olisi koko setti esittelyssä, elikkä... Joo. No. Turhaa tässä paskaa ja alkaa jaamaan. 2 Vikingsia. 1 After Earth. Ravage Invasion. Space. Toinen After Earth. Dominate Sky ja sitten Pronetin Shellshock. SL Pro Last Day. Siinä pitäisi olla kepukat tällä erää. Täällä on kaikista rajuin tuote. Fanta, sokeriton, sitruuna. Slurpsista. No niin. Kämmen ilmapommeihin, elikkä... Mitä nämä taas on? Nää on tämmösiä. Se on Babadmaddo. 2 Thunderpackia, en tiedä miksi on tässä, mutta täällä tulee johtajat. Sitten saa 6 pakettia V6, koska V6. Isot kihomadot. Aavetykkejä 4. Taas näitä elämän isompia kysymyksiä, että miksi vitussa tämmöisiä tuli ostettua, mutta näitä on 5 pakettia turbotuntereita, sitten on viime vuoden singleshotteja, sitten on turbokotosia 4, SPT, tai Suomen pyrotekniikan Thunder Kingia, näitä parempia, sitten on näitä paskempia, näissäkin oli joku tarjous, sitten on 2 Extrusion Zonea, 3 Falloutia, 4 Thunderpackia tai 4,5. Mä en tiedä mihin mä oon 2 laittanut. Varmaan tuolta puuttuu 2. Tuo näyttää niin lussu tuo paketti. Sitten täällä tänään hankitut 2 Gold Crownia. Mega Bomb. Sitten Tukun paras tuote eli kunkkutykky. Niitä on se 4 pakettia tässä. Eikä itse asiassa niitä on 5. Sisällä on vielä 1 paketti. Mutta ei tänne jaksanut haki. Ja siinä on se 1 puuttuva se paketti. Elikkä joo. Sitten se on piikkapuumeja 4. No, nämä pitäisi suihkoa roomalaisosia. 3 Kekkiä Fontaanea. Sitten hurja helkkarika, josta puuttuu se CE-merkintä. Jos tässä on peitetty. En tiedä miksi. Noitarumpu, Revon tulet. 2 tämmöistä Gold Blitz. Sitten näitä settejä on 3, 1 on vielä sisällä. Overlord-kaseja, näitä oli 6. Sitten täällä on joku värikkäät roomalaiset Tukulta, väripatruna. Tästä Tarkan otetaan 3 jossakin täällä takana, mutta en jaksa alkaa kaivelemaan. Ja sitten, olisiko sitten Patamuurin kimppu? No onhan se. Otetaan täältä. No itse asiassa täällähän on tämmösiä. Oho, täällähän on rajuja lapaatteja. Jumalan kekka. Tää on jotakin B1. Tääkin ekologisia palloja. No niin. Ne on kivoja. Siinä on 6 keikkiä, eli sikasäkissä. Pikkupata Poisoni, jotkut Jonnet oli kehunut Discordissa, niin terve vaan Jonnelle. Sitten on Häkköri, Overlord 14 josta alennusta. Kiitos Oulun byrokratian pojat ja Stardust ja terveisiä Wild sulle. Vikingi, Vortex 2, Pyro Special. Terveisiä Martin Divinelle ja Pyro Suomelle. Crazy Clani, Batso. Tää on taas näitä, mitä vittua tuli ajateltu, mutta siinä on 5 noita Gräntsillä meidän. Ekomissileitä 2. Ja tätä mä en sitä tajunnut. Mä luulen, että mulla on 1 Grey tuolle, niin kävi ostaa tänään toisen, mutta olihan näitä 3 sitten. Yhteensä. No Tuku-uutuus, Hyrsky, Myrsky, Midnight Hunter, Dinosaur, Minipanda, 2 Thunderpattaa. Siinä on Nibiru, Shameless, Exodus, Mörköviekka 1, Prime Time, Slash, Northern Lights, Uranium ja Finlandia saattaa sitä tuplana, että semmonen. No niin.
sellainen setti. Ja täällä on näitä laatikot mukavasti tullut, että hyvät uudet vuodet vaan kaikille ja